Lähetäänkö Sorsa meitä? Lähetään. Morjes. Taas mennä. Sorsa ihan aloitus 20. päivä. 20. päivä ja kellohan on 9 aamulla. Eilen illalla ja vähän alkuvalmisteluja ja paukkuja kattelin valmiiksi ja aseet valmiiksi ja muuta. Mennään samaan paikkaan, missä oltiin Kyyhkyjahdissa. Ei tietysti ihan samaan paikkaan, mutta siis samalla kylällä. Ja koirat pääsee nyt mukaan. Ja toivottavasti sorsia saadaan. Ja eiliset, mitä tuolta löytyi. Näillä mennään. Ei ehkä ihan kaikkia tarvi ottaa mukaan, mutta otetaan nyt jonkun verran paukkuja varmuuden vuoksi. Joo, joku homma oli vielä, mikä piti muistaa, mutta nyt ei kyllä säteile. Säteile, mutta se ei ole... Niin, nämä sorsastuspillit. Mä en tiedä, onko näistä nyt mitään, mutta saadaan me otetaan vaikka nämä sorsapillit mukaan. Ei se mitään maksa. Sitten noin. Noin vielä matkaa ja... Koirat juovat järvestä ja niille nyt ei tarvitse mitään ihmeellistä. Mutta ei mitään, niin 10 sovittiin, että ollaan. On siinä Jukalla taas ja sitten aletaan tekemään sotasuunnitelmaa tarkemmin, että miten mennään, mihin mennään ja näin poispäin. Jees. No, meillä on auton pakkaukseen ja kohta jatkuu hommat. Nyt on perinteinen, mitähän jäi, kysymys enää. Jäi mitä jäi, noilla mennään. Vuorot on kyllä, paukkuu jo pussoon. Lenkkarit jalkaa ja sorsit ja tää paita. Siinä on naamiointi ihan riittävästi. Kaupan kautta ja sit mennään, kello on nyt 25:09. Joo, kauppa on nyt heitetty pari pakettia makkaraa, vähän olutta, sinappia. Ja nyt myös sitten mennään sinne kohta laperiin. Kello on 9:55. Jees, boks. Nyt ollaan. Saatiin pelit vaikkaan. Kamera pitää sammuttaa. Tuo jotain salaisuuksia.
suunnitelma tehty ja me mennään tollaselle kalliolle tuohon järven rantaan, korkeammalle kalliolle, ja Jukka ja Aleksi menee veneen kanssa vähän eri paikasta, tulee sitten siihen myöhemmin. Tänne tulee ehkä muitakin sitten myöhemmin. Ja toivottavasti saadaan jotain lentoja. Jotain sorsia ammuttua, mutta kohtahan se selviää. No niin, varttiin vaille. Kohta alkaa pian kävelymatka tohon kalliolle ja sit aletaan ottelee. Kuinka lähellä se nyt tuossa on jo? On tässä nyt vielä. Joo. 5 vaille. 5-2 metriä, 5-3 metriä. Joo. Tää 5-4 on tää. Pöytäkallio. Onko Tuomas ollut melkein joka aloituksessa aina täällä? Joo. Mun kortti on ollut kaksi on jäänyt välistä. Joo. Lomaa, kun oli kaverille keilauksen firma tai joukkue EM, niin kuulemma ne on tärkeänä. Aha. No vittu. No on. Lasketaan teidät vapauteen nyt, niin pääsette. Menee johonkin. Joo, se lähti sen longboatin kanssa tuonne kirkasvetiselle järvelle. Tules Väinökin tänne, otetaan se oranssi pois. Paukkunouto ja luvassa. Ei mä enää mitään. Se on vaan paska, jos ne lähtee saatana, ja kato, Viljo meni jo vettä. Ja sitten jos jää niinku henkiin ja koira siinä vieressä. Siellä on pari isoa lokkia. Joo. Tää on kyllä hieno. Hieno paikka niinku tälle. Annan tuo, minkä ne maalas silloin muutama vuosi aikaa. Niin toi, Rokan talo. Tuntemattomassa sotilas, joo. Jes. Kello on 12.04. Ei oo vielä laukaustakaan kuullut, mutta ehkä niitä kohta kuuluu. A few inches later. Kyykkysetkin lentelee. Täällä on Väinö yksi, tule tänne. Tuu katsomaan mikä täällä on. Tule. Se tippui melkein meikän reppuun. Tekniset ihan hyviä laitoksia siinä. No voi kauheeta, kun se on kauhea. Vautsi. Se on vähän hengissä vielä. Onko se hengissä? Ei, mikä se on? Ei se enää ole hengissä. Hyvä. Tällaisia me ajataan. Onko pelottava? Pitkästä aikaa. Sitä reunaahan ne tulee. Niin. Väinö istu. Tää toinen hölmö, kun kuulee... Kakkon helvetin alhaalla.
suihin ne kaksi alimmaita. Mitä se huutaa? Päälle tulee päätä. Niin se sanoo. Olis siellä Viljo tänään sellainen mukava jätkä, ottais omis niitä ja karkais niitten kans ja pureksis niitä ja vähän sellaista oiretta. Joo. 3 vuotta ikää ja vähän on ollut niinku harjoitusvuosia nää, vaikka pitäis olla jo ihan täysin harjaantunut ja oppinut, että nenä on hyvä, mutta siis Kirkkojärvelläkin joskus oltiin, niin helvetin kaukaan tilalla haki sieltä kaislikosta, oikein tiheästä kaislikosta ja sit se oli sellainen jauheliha. No mut onneksi löysi. Ei oteta näitä enää. Nää on jo haettu kerran. Kiitos. Hyvä. Sit suunnataan tota energiat noihin pienpetoihin, jos ala nää noutohommat maistua lintuun. Vittu, toi on kyllä yks tavallisen uun. Minkä sen jätsit? Ei, mitenkö vaan. Pääseekö se ylös tosta? Ei se tajua päästä. Noniin. En oo ettees nähdä, jos se lentää tuolta. Onhan tässä nyt jo mennyt kuulaa perkele enemmän kuin koko viime vuonna koko päivä. Ai jaa. Ei tarvinnut ampua sit paljon. Ei. Kyllä siis ainakin seurata katseella. Mitäs se oli ottaa ensimmäiset paukut? Yhden vai? Joo. Kyllä nää äijät sit oli siinä välillä saanut. Ette paistanutkin tossa mötskillä. Ei no Mik, niin silloin kun, eiks Mik, olitko se viime vuonna kun Mikki nuijä sen yhden ja sitten hajosi se perkeleen airokin vielä jo? Tos on joku airo on tos. Joo. Rat. Joo. Toissa vuonna kun se perkeleen vaan pääsi yhden airon kanssa. Joo. Minnehän Viljo meni? Vittu se on kyllä tää. Mitäpähän tietää? Kootut veriselitykset, vittuulut. Kato, Viljo menee veneen. Se on välittämistä. Ui veneen perä. Sit tosta korkeammasta kohdasta ylös. Pitääkö nelikko? Nyt meet ihan vikasuuntaan, Viljo. Täältä puolet, hei. Jyrkkenee pahasti. Pahasti jyrkkenee nyt sieltä puolet. No tänne, hei. Tälle puolelle. Täältä pääset paremmin. Viljo.
Just siitä, hyvä. Tule vaan. Rantanplan. Viljo on maksaton mies. Eiku Väinö. Ja Väinö on duunari Raksalla. Tule tästä. Tänne vaan. Siitä pääset. Ihan hyvin. Tänne. Täältä pääset. Hyvä. Sieltä kato, pääset sieltä ylös. Hyvä. Äijät laittuu vaan narun toisesta päästä kiinni. Joo. Saatte inhimillistä, voi käydä kelle vaan. Mm. No ihmettelin, kun alkoi perä näkyy, että nyt taas niin kuin lähtee veden karkuun. Onneksi ei oltu millään isommalla lapalla. Nonni, aamulento taputeltu. Tai tämä aloitus 3,5 tuntia. Se hiljeni kyllä ihan täysin toi paikka. Ja päätettiin lähteä kertaan muutama lampi tossa. Ja mennään eväitten tekoon ja makkaran paistoon ehkä. Katsotaan myöhemmin uudestaan. Ja jos siitä lammeet joku pomppusolissa löytyisi, niin olisi ihan kiva. Tumppi tosta aloituksen rytäkästä heti yhden sai ammuttua alas. En saanut videolla sitä. Hyvin putos, melkein reppuun asti kertalaakista. Ei mitään. Kohta jatkuu. A few moments later. Ei mene kuin 2 tonne alaputke. Laillisin keinoin tässäkin asiassa. Muista. Siinä voi olla vähän kasvanut umpeakin se. Ammu vaatteen sukellu.
Eikö siinä ollut se yksi? Ei. Koira hakemaan. Siitä vasemmalla. Tuolta lähti, hei! Pääs perkele! Ei vitti ampua korville. Tää heinikko tulee tuosta takaisin. Se saattaa tulla tähän. Tuossa kato lähti telkkä. Vittu helvetin kaukaan tuli. Tuossa tulee tää heinikko takaisin. Puhas uppää. Sukesko se? En tiedä, ei näy. Helvetin kaukaan tuli. Okay. Löydän koira. Sukesko? Kyllä se pitäis löytyä sen. Pitäis. Haetaan väin. Kokeilla kaksi koiraa, kaksi vaihtoehtoa. Niin. Eipäskään hakee. Pitää toikin jää. On vähän, mutta kyllä se tossa. Auto eteenpäin. Vittu, mikä siellä? Siellä ui vielä tavi. Hei, ootas, ammu sitä. Missä? Heistä! Missä se on? Näet sen. Sukeltelee saatana tossa. Tuo on varmaan se, mitä minä tälläsin. Niin, terkki. Hei, yksi tulee tuon. Se laski tonne yksi. Kaukaan. Tämähän on paras paikka. Niin. No mikä hakeis... Pitäis ajaa auton. Koiran. Voi, mä en tiedä, jos ajaa. Joku vois jäädä ehkä kattoo, jos se, tota... Nousee ylös aina tuosta. Paukkuu. Paina se risusta. Vittu, mä arvasin, että on tällään näin kapea tää paikka, ettei tohon niinku vierekkään pääs. Vierekkään oikein pääs. Mut saatiin sen tässä. Toivottavasti nyt löytyy se toinen sen. Noni. Väinö tules. Tule Väinö. Väinö tule. Siellä ootas hetki. Sait siellä sen toisen. Ei, kun yritin vaan leilitoista. Voi olla, että me joudutaan ottaa tää vene käyttöön, jos siitä haavakko lähtee etsiin. Niin jo. Saataisinko me lykästyä? Saatais, menikö se etsiin sen? Tossa. Eiku tossa on. Tule vähän tänne. Tänne. Tule tänne. Tänne. Tuis tänne. Ete. Kyllä se sen varmaan siitä haistaa. Aika lämmin kohta. Hyvin paistaa. Väinö. Jouda! Eteen! Kippa vaan, käänne. Ei, on tuolla, kato veden. Hyvä! Hyvä Väinö. Hitto kun löytyy se toinen. No niin, nyt kipataan. Tänne päin kippaa. Thank you.
Hyvä Väinö. Hyvä poitsikka. Ota sielläkin nukäsis. Hyvä Väinö. Hyvä. Mitä sä löysit sieltä? Hyvä Väinö. Mitä sä löysit sieltä? Kiitos. Hyvä. Hyvä. Noin. Käydään me etsiin sitä veneestä. Avaa se naru. Hei. Sit haavakko mennä. Millä kokoonpano? Me etsiks työ? Me aletsin jo pyssyä. Mennään mä. Miten me mennään? Menkää vaan. Pitäisikö sit kallistaa vielä? Saisi tuon takakaukaloon tyhjäksi. Kallistakaa tänne päin. Kato se pyssy kunnolla. Älä jätä siihen. Se tulee vettä niin perkele. Lasketaan toi tyhjäksi. Pontto on täysin. Kannattaakohan sitten tosta kohtaa mennä, mihin minä sitten viimeiseksi ammusin, että... Jälki tuollain telkkä, niin vittu sun puolella, vaikka toisella puolella lampi. Niinhän se. Minä veikkaan, että siitä ei löydy. Niin, siinä voi käydä. Tai sitten sit, jos se jäi siihen, se tokan laukauksen jälkeen, kun en oikein ehdottanut, että sukesko se siinä. Vai mitä mieltä? Säätänäs täällä vettä. Uppoakaan tää. Tarviiko sille? Niin mistä se vesi sinne menee? Saa devettä. Saa devettä. Mennä vesi. Ota Väinökin veneeseen. Saa vähän vettä, vettä pakki. No mees Väinökin sinne perälle. Tai elämään vielä. Jukka menee ensin. Kyyti. Miltä se näyttää? Tuleeko vettä paljon sisälle? Vittu, tästä lähti vissiin tästä puolesta sit. Se on vielä yhteyttä. Takempaa. Tulis tälle puolelle. Tule vaan. Tule, tule. Tule pois sieltä. Pääsi istumaan. Kuoluit yksi. Kuoluit kaksi. Joo. Mitä ne on? Telkki. Aleksi, hae pyssy. Mökki takana. Tuo pyssy. Aleksi, tule. Passi. Kierretään. Tähän tulee lintuiko. Tämähän on hyvä paikka. Me kierretään tää toista kautta. Viittikö sun viimeiset tietenkin? Otat siellä putsaat sen. Pakko aina putsata, että verran ampua. Eikö se ole? Oo. Nää on metsästä. Onko siinä se haavakko mukaan siellä? Mihin mä ampusin sit toisen kerran? Tähän. Ui ui. Olisiko? No kaksi kertaa sit ampui. Tai siis niinku... Osuitko molemmat? Osu. Osuko? Osu. Tai siis... Jäi aika taitava ampuja, kun täytyy sanoa. No eihän se toinen oli, kun se nousi pintaa tossa, niin se oli sama lintu. Tai haulit yli meni siitä, että en tiedä. Teräshaulit. No en miekään. Trappi eilen ammuttuni. Ei kerro, mulla on nauhoituspää. 17. 17. Entäs kiitos? 8. Miten ne sijoitukset? Mulla oli selitykset valmiina. Niin. Jännitti. Ei yhtään. Ei nää oo saanut siipeä yhtään. Pidä korvia vähän. Pidä korvia. Vittu toi eka Väinö meni kaikki ohi saa. Hyvä Väinö.
Jäi toinen. Jäli. Se oli tippumassa, kun minä ampusin vielä. Vittu, mä ampusin ensin sit toista, mikä tuo selvisi. Tuo panoksia enemmän. Kaks vettäsin siihen. Onks tossa? Missä? Ei kun... Suuvas tohon. Siihen, missä on se iso tupas. Mikä tupas? Mä näen, mä varroin. Sieltä tein ennen kiima. Enhän ole. Rauhoitu. Istu. Enhän istu. Istu ales. Sun koira hakee tuolla. Tää on terkän, paras terkän ampuja. Hyvän makun. Hyvän makun. Niin, oli ihan hyvä. Ei ollutkaan. Perkele, ja varmasti se on tässä vielä se. Kuteltele, jos saa tämän rannassa. Ei toi päästä. Hyvä Väinö. Ei toi päästä niin kuin missä menee se. Huuas Väinö sinne. Kutu se Väinö sinne. Ei se nyt tuu. Nyt ollaan sit, nyt voi kastua. Ei kastu. Ei sit voi jättää tuohon. Uikoot rantaa meidän. Ei. Me otan sen tältä puolelta. Ei, kun se uip rantaa. Se koira uip rantaa meidän kanssa. Niin, se jaksaa kyllä. Vanttere yksi. Mennään rantaa Väinö. No niin. Mennään rantaa. No niin, rantaa. Ei saisi jättää tollaista. Nyt pitää tehdä. Hyvä. Tuo rantaa tuo. Hyvä Väinö. Hyvä koira, tää otti tämän 110. Vittu, lisääntyykö tää väsit? Ei. Ei, se on hyvä koira, se on hyvä ampuja ja hyvä koira. Mikä se on? Niin olisi kannattanut kysyä, että voiko tuo koira vai? Kakaskin täyttyy. Niin. Tässä on kato höyheni, vai onko nää noista äskeisistä ampumista? Ei oo näyttöä luottu. Ja tuossa on höyheni. Vittu, se on kyllä tässä. No voihan niitä nyt höyheni lähteä saatana ehjästä linnusta. Meneekö tää videolle? Mene koko ajan. Pitäis kiertää tän järven päälle. Hyvä Väinö. Vanha parta. Vanha koira. Missä se yksi on? Se on nyt tappio mieliala. Tilastollinen tappio. Äijä ampui telkä. Mie kyllä telkkää raskis ampuu. Yritän. Minä sain periaatteessa kaksi, mutta tota, nyt ei etitä sit toista. En ole kuin varma, kumpa tähän on. Voidaan katsoa videot. Laitetaan hidastus ihan tosta. Minä laitan hidastuksen sit. Uki on aika hyvä ampuja. Niin. Ihan luokka miehi. Ensin vedin kaksi kertaa sit toista ohi ja sit tää tippui eka. Yritin dublee. Mie en tiennyt, että silloin saatana vielä panos, niin mie vasta vartuin, että silloin mankasiini tyhjä, niin mie voin alkaa tiputtelee. Niin. Hyvä Väinö, vie sinne Aleksille. Vie sinne Aleksille. Hyvä, vie vaan sinne. Vie sinne vaan, hyvä. Vie vaan. Hyvä. Niin se tekee. Hyvä. No. No. Hyvä Väinö, mene vaan. Mene rantaan. Onks siinä vähän syvä kohta? No pääsethän siellä nyt. Pääsethän siellä siitä. No niin, mene. Siinä voi olla mutaa. Otat niskasta kiinni vaan ja vedät sit. Korvien sieltä takaa tuota kiinni ja vetäsit. Noin just. Se vittu, kato, siinä on vähän mutaa he. Vähän. Ei vittu. Auto ei mitään asiaa. En tiputa siihen vaan. Jätä siihen. Hyvä. Mites me päästään tuota rantaa? Tuossa on mutaa he. No hyppää! Hyppää! Oi, hyppää!
pää. Minä tuun taaksepäin, niin Alex voi vähän saada helpommin ehkä vettä. Meistä. Ai vitsi, tuli nyt tuli kuivat jalat. Nyt oli voimaa takana. Nyt oli voimaa takana. Hyvä Jukka. Ei oli paras soutaja. Kaksi orsaa saatiin. Turhaan värsyttiin vaan. Nyt nykästään. Heti kun tultiin tänne vähän. Odotapas reunasta kiinni, niin nykästään. Tyhjennettiin jonkun venäkin samaan hintaan. Vittu mun kuva. Pysyy kääsässä. Oliks tää kiinni? Se oli tuo. Koivusti. Laitetaan tänne, niin siinä on veneen omistaa lihmettelemistä. Joo, se on paljon parempi. Sillä on suurta viisi. Heidän ankka. Heidän ankka. Joo. No sun toi seuraava lampi, mihin hiippaillaan kohta. Onko tyhjä? Vittu, hukat kastuu. Niin kastuu. Kengät kastuu. Niin kastuu. Karpaloi on. Tulee karpaloi. Karpaloi on. Karpaloi. No raakoi. Onko raakoi? No ihan. Ei ollu. Se oli epäonnistunut. Epäonnistunut. Sulutus. Ei se mitään. Later. Iltalento kohti. Joo, mennään vielä käymään siinä lammella, missä saatiin se telkkä ja heinuri ammuttuu, niin käydään siinä vielä kurkkaamassa, onko se tullut lisää lintuja, niin siitä sitten mennään suoraan tuohon pöytäkalliolle. Jukka ja Aleksi tulee taas veneen kanssa sinne muuta kautta. Yes. No niin, täällä ei ookka ketään. Täällä ei ookka ketään. No veneenkaan mennyt varmaan tonne järveen. Ei se mitään. Laitetaan mä tähän levälle tavarat. Ruvetaan katsomaan. Noin kaksi äijää tuo veneessä, niin ne on kovin vittu. Kovin vittuilee ja erittäin kovin metsästäjiä ainakin omien puheitten mukaan. Niillä on tänään jo saanut saalistakin. Niin, me ollaan saatu heinäsalossa, jos ampuu telkkiä. Niin, telkki ei kuulemma saa ampua. Eikä mettoi. Joo. 8:30 kello, kohta alkaa vittu
taivas täyttyy linnuista ja hauleista ja taivas lyö tulta. Aurinko meni alas ja nyt olisi hyvä sauma kuolla. Tuolla on sorsia vedessä. Äijät lähtee vastaan. Se lähtisi lentoon. Se varmaan lähtee, mutta minne päin. Nyt läksi. Menee niinku veden pinnassa tolleen. Niin se. Joku sulkasatonen, mikä ei voi lentää kun luultavasti. Korkealla on. No niin, kello on varttia vailla 10. Tää kuuluu kaupassa. Sorssiakin lentää. Kyllä siinä on nyt parvi ilma. Ei mene, ei. Ei, ei. Nyt on paljon lintuja tuolla. Ei mene. No ei mene mihinkään. Tippuko? Ei. Viljo, tule pois sieltä. Joo. Näin. Tai siis en saannu. Näin. Kato, siinä on ilmas helvetistä. Ei, ei, ei puto.
Joopati joo, sellainen se oli sorsajahin aloitus tänä vuonna. Oli vähän vaisua. No, lintuja nyt sentään vähän lenteli, mutta ja saatiin pari saaliiksi. Aleksi ampui sen heinikon ja minä sain telkän hiputettu. Tai oikeastaan kaksi, mutta toinen jäi hävyksiin sitten. Ja iltalentohan meni ohi nopeasti. Siinä oli vartin lento ja kolme paukkuu mun meni itsellä siihen ja ei ollut mainittavia saaliita. Tai ei mitään saaliita. Ja niin poispäin. Mukava päivä oli kaiken kaikkiaan. Ja täytyy vielä vähän laitella tavaroita paikalle ja tässä. Ja kello alkaa olla aika paljon kohta puoli 12 ja näin. Mutta eipä mitään. Laitahan kanava tilaukseen ja kyyhkyjahtivideonkin voi sieltä katsoa, jos sellaista ei ole vielä kattonut. Ja kelloa painat, niin pysyt ajan hermolla. Näet nämä loistavat tuotokset sitten reaaliajassa. Mutta palataan taas asioihin, kun on sen aika. Ei muuta kuin hyvää yötä.